sieltä siihen. Oikein. Se oli taidetta. Mutta oliko se abstraktia vai konkreettia? Ari, I love you! Minä iloitsen noista näistä kannustavista huudoista. Se oli konkreettia taidetta. Se oli nokialaista taidetta. Se oli siurolaista taidetta, sillä juureni ovat Nokialla, Nokian kaupungin Siuron kylässä. Sieltä tein mielikuvitusmatkoja pitkin universumia ja myöskin toiselle puolelle maapalloa. Siitä kertoo laulu nimeltä Shanghaista Siuroa. Sekin on taidetta. Ensimmäisessä säkeistössä esitellään aihe, toisessa sitä syvennetään, kolmannessa teemat nivotaan yhteen. Shanghaista Siuroon tätä biisiä lauletaan. Shanghaista Siuroon tätä biisiä lauletaan. Shanghain satamassa laivoja lastataan. Shanghain satamassa laivoja lastataan. Shanghaista Siuroon tätä biisiä lauletaan. Shanghaista Siuroon tätä biisiä lauletaan. Siuron asemalla radiota kuunnellaan. Siuron asemalla radiota kuunnellaan. Itämainen kertosäe. Liittykää kaikki tähän itämaiseen kertosäkeeseen. Shanghaista Siuroon tätä biisiä lauletaan. Shanghaista Siuroon tätä biisiä lauletaan. Jos ei Siuron tyttö kelpaa, et löydä sitä Shanghaistakaan. Jos ei Siuron tyttö kelpaa, et löydä sitä Shanghaistakaan.